Älä ei oo jälkeä. Ensin sä isket nyt rohkean avustajan Rainen kurkun. Tietysti, että riskihän on se, että jos temppu epäonnistuu, niin Rainen lupaava loppuus. Itse puolustus suora kyllä siihen. Oli saa, sillä oli assistentteja, että siitä kai me lähdetään. Iria selv. Olkaa hyvät. Hyvä. Ja oli niinku ihan sellainen... Nyt. Olkaa hyvät. Se menee kenemme. Ensi viikkoon. Moi.